Mulla on nyt muutaman päivän ajan ollut tää ihan upo uusi KTM:n EXCF 500 vuosimalli 22 testissä. Meinaan mä tämmösen ostin, niin mä oon täällä nyt pari päivää kerännyt ajelee ja ajattelen, että täytyy tästäkin soundcheck-video tehdä. Pari asiaa ennen kuin me käynnistetään tää pyörä. Kertokaa mulle, että pitääkö paikkaansa, eli kun tuolla on ilmeisesti litium-akku, eli kuulemma sitä saisi startata vaan niin kuin noin 5 sekuntia kerrallaan. Että jos Evena lähtee, sit se pitäisi antaa hetki jäähtyä, niin pitääkö tää paikkaansa? Eli tämmönen kommentti mulle tuli. Ja sit toinen, ennen kuin käynnistetään, niin varmasti videolla tää moottorin ääni on aika hurja. Faktahan se on, että tämmöset moottorit, mitä näissä käytetään, tällaiset kisamoottorit, jos niin voi sanoa. No kuitenkin joka tapauksessa tämän tyyppiset moottorit, mitä näissä enduroissa ja crossipyörissä ylipäätäänkin on, niin näissä on aika hurja käyntiääni. Se on ihan fakta. Eli kun kaverin pyörässä tehtiin soundcheck-video, niin sinne kommentoitiin, että venttiilit nakuttaa, kannattaisiko venttiilit säätää. Niin fakta on se, että ihan uudesta alkaenkin näissä on tosi hurja käyntiääni, niin sitä ei kannata pelästyä. Täältä löytyy ihan perinteinen sähköstartti. Kickstarttiahan näissä ei ole, eli polkemalla näitä ei saa käyntiä. Eli katsotaan, mitä tää pyörä sanoo. Kilometrejä täällä on tuota, katsotaan paljon niitä on. 77 kilometriä ja 1,8 tuntia on mittarissa. Eli aika lailla uusi vehje. Mitään muuta tällä ei ole tehty, kun asennettu noin piikkirenkaat alle. Ja sitten tää kartta valitsin tänne, eli saa tehokarttaa tavallaan muutettua. Ja sitten tuossa on myös toi traction control, eli luistonesto. Eli semmonen siinä on, tai sutimisesto, mikä se sit onkaan. Ihan perinteinen vaijeri kaasu totta kai. Tällainen pyörä on siis tää ihan uusilta uutta oleva normaalin mallin. Tää ei oo Six Days vaan tää normimalli. Totesin, että tää olisi mulle kaikkein paras. Eli Six Days oli vähän turhan kallis suhteessa siihen, että siitä ei oikein hyödy mitään. Kun tästä pyörästä tulee käytännössä täysin supermoto. Piikkirenkaat siellä on alla ihan vaan sitä varten, sillä pystyy jäällä käydä nyt vähän ajelemassa. Mut noin muuten ei oo tarkoitus ajaa enduroa täällä oikeastaan metriäkään. Eli supermotovanteet on tilattu, ne on tulossa. Ja uudet katteet mulla odottelee hyllyssä ja niihin täytyisi vaan teippisarjaa vielä odotella viikkoa jos toinen, niin tuota. Sit päästään aloittelemaan vähän sitä kotarin tuunausprojektia. Mut lyhykäisyydessään tämmönen on tää upo uusi KTM, kyllä mä oon todella tyytyväinen tähän. Tosi moni on myös kysynyt, että mitenkä tämmöstä pyörää sisään ajetaan ja siitä on ollut paljon keskustelua, että mitenkä tällainen niinku tavalla oikeasti sisään ajetaan. Niin mitä itse on tehnyt, niin pari kertaa mä oon käyttänyt tän lämpöseksi ennen kuin oon lähtenyt ajamaan ja ylipäätään sitten kun oon lähtenyt ajamaan, niin on muistanut vaan kunnolla lämmittää sen koneen alkuun, niin kyllä se varmasti kestää. Että koska ei ole mikään katupyörä pohjimmiltaan kyseessä, niin eipä näitä juuri silloin niin kuin sisään ajeta. Ainakaan mun käsityksen mukaan, niin kyllä mä uskon, että se kestää varmasti maailman loppuun asti ilman isompia remontteja. Sillä, että vaihtaa vaan 10 tunnin välein öljyä tonne moottoriin, suodattimia aina välillä. Sitten ilman suodatinta täytyy totta kai putsata ja muistaa tankata, niin tuskin tässä mitään ongelmaa on sen suhteen. Eli varmasti todella luotettava pyörä tossa katuajossa ja tämmöseen niinku talviräppäilyynkin tuolla jäällä oikein mainio peli ja tehot tästä ei ainakaan heti lopu kesken. Otetaan lyhyt soundchecki vielä loppuun. Täällähän on siis tosiaankin flekti, se on tuolla, se lähtee tarvittaessa automaattisesti päälle ja syylereitä on vähän suojattu. Ja moottorin alla pohjassa, niin tuollakin on retkipatjasta tehty tämmönen suoja, niin öljyt lämpiää sitten
tarpeeksi ylös heti kun lähtee ajamaan jäälle, ettei jäähdy liikaa. Mut semmonen mopedi on kuulkaas tää upo uusi KTM. Eli todella komea peli, ei siinä. Täällä löytyy totta kai tappokatkaisia ja aikamoinen lisävaruste. Tässä on totta kai tööttikin. Eli tieliikenteeseen hyväksytty peli. Täytyisi vaan vilkut asentaa paikalleen, peilit paikalleen ja kilpi heittää kiinni. Valkokilpinen pyörä totta kai siis kyseessä. Ja käytännössä supermoto tästä tulee, mutta no, joka tapauksessa päästään vähän fiilistelemään tätä meinaa. Onhan tää nyt hienoa. Jos on jotain kysymyksiä, laittakaa tuohon video alapuolelle, niin katsotaan sitten, että vastaanko kommentteihin vai teenkö ihan videoaiheesta. Meinaa kysyttävää varmasti tällaista pyörästä aina löytyy. Kiittiä kuittia, hei, kanavatilaukseen.